Ollaan, meikäläisen nimi on Jon Oloks ja tervetuloa uuden video. Pari tämän videoaiheena on Joonaksen huhtikuun vlogimaratoni 19/30. Joo, ajan elämpiä. Huhtiku on itässä ja... Joo. Näin on. On taas mukavan tehdä pyöräilyjuttuja tänne YouTube-puolelle. Mä olen viimeksi tehnyt 2020 kesäkuussa. Että joo. On siinä aikaakin, kun meitsi on tehnyt. Viime vuonna ei tullut ollenkaan mitään pyöräilyyn liittyvää videota. En tiedä, tuleeko... puhelimella kuvattu videoita, koska mä oon kuunnellut musiikkia samalla, kun pyöräilen. Kyllä. Tämä tiistai-päivä mennyt tosi nopeasti. Näin poispäin. Mikä meininki? Kovaa videota. Okei, okay, joo. Mä vaan ajattelin, että häirittiinkö. Et. Okei, hyvä. Miksi häirit? Mä vaan ajattelin, että jos on joku tärkeä käynnissä. Tällä viikolla on lyhyt työviikko. Niin joo. Se on hyvä juttu, että mä laitaisin tänä puhelimelle sellaisen sovelluksen kuin Samsung on, niin se pitää askelia, niin se sit ei tarvi älykelloa. Kun sä kannat joka paikkaan kännykkää. Jep. Ai jopa mun huoneeseenkin. En mä sun huoneessa. Okei. Okay. Mut melkein joka paikka. Että joo. Pystyisikö sä elää ilman puhelinta? Eh.
Et pystyisi. Ei. Ei, ei. Mulla oli joskus semmonen, että mä pystyisin elää ilman puhelinta. Ai joo. Joo. Mulla on tavallaan ilmainen älykello, kun mulla on askelmittari. Sitä mä sulle ei ole. Ei. Muuta kuin ehkä joku tyhmä älykello. Niin, jota mä en ole nyt ollut käyttöön. Vaikka sun on pitänyt? Niin on pitänyt. Ai jo luulin, että kuva tilttaisi. Pysähtyi sit hetkeksi. Ei. Armi ei voi näyttää tätä meidän uutta leikkiä. Ei. Niin, en mä halua kameraan tullut. Noin kunnolla. En mä kunnolla itteni lyö. Eiks huomannu mitä mä tein? Mä yritin sua testata, mut en sitten onnistunut. Mikä juttu? Ei mitään. Se moro. Aurinko käskee teitä elämään minun kanavani nimeltä Jonttu Lopus.